Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me otan arvioida Blind Channelin torstain semifinaali kakkosen esitys. Ja sen lisäksi kommentoida tämän illan Euroviisufinaalia sekä vähän kertoa meidän ajatuksia siitä, että miten Blind Channel tulee käymään. Jep. Mun on panostettu. Huomatkaa, me ollaan molemmat mustissa, koska jotain whatever, join the dark side, I don't fucking know. Mutta Nea meni vielä yhden askeleen edemmäs ja laittoi lordipaidan päälle. Joka on mun lempipaita muutenkin. Well, that's just sad. Mullahan on itselläni siis, mä en tiedä, ne jotka on seurannut UMK:ta tietää, että siellä kilpailu vuonna 2017 tällainen Emma. Ja Emma oli siis mun lemppari, siis Emmallahan oli niin hieno esitys. Siinä oli kaikki niinku soihtuja, siinä oli kaikkea sellaista folk-tanssia ja siinä oli kaikki niinku Emmalla ihanat hiukset. Ja se oli jotenkin niinku niin kaunista, että sellainen keiju, tämä on suomalainen niinku keiju. Ja sit mä niinku niin innolla odotin sitä ja me osettiin mun kaverin kanssa kaikkea sellaista merch-tavaraa. Ja se oli muutenkin vaan niinku niin hieno finaaliesitys ja tolleen. Niin siis aivan järkyttävää, mutta siis sit kun se Emma meni lavalle, niin siellä oli jotain niinku teknisiä ongelmia. Niin sen takia sit se esitys feilasi ja sit se ei päässyt niinku edustamaan meitä Euroviisufinaaliin. Niin, mutta siis mun pointti tässä oli, että sen takia, että mulla on sellainen Emma-paita, sellainen fanipaita, minkä mä ostin, mutta mulla ei sitä nyt päällä, koska se on musta, vaan se on valkoinen. Mut toi oli täysin turha kommentti. Body ei oltu sovittu etukäteen. Ei mitään vaan, this just happened. Niin, so, the dark side. Yes. Mut me ollaan Nean kanssa aina oltu tällaisia pimeän puolen kulkijoita. Joo, mitä? Mä olisin kysyä yhden jutun ennen, kun me reagoidaan tähän videoon. Ainoa juttu, mitä mä oon kuullut tosta niin kuin Blind Channelin tästä esityksestä, on se, että Euroviisuus ei saa näyttää keskari, joten ne on maalannut keskisormen punaiseksi ja näyttää näin. Mikä ämpää siitä? Niin, mun mielestä paras ratkaisu olisi ollut, jos nämä kaikki bändin jäsenet olisi vaan leikannut keskisormensa pois, ja sitten kun he olisi näyttänyt sen siinä lavalla, niin siinä ei olisi ollut sitä sormea ja kaikki olisi ollut silleen jos vaan ei kannata mennä to the dark side. Niin, well that. Ja sitten ne olisi saanut hirveästi huomioon. Toikin. Tai siis joo. Finnish band chops off middle fingers. Jos ne laulaa, että to spite EBU. Mut jos ne two commentators. Mut jos ne laulaa. Review the show. One of the commentators, the boy, very good looking and handsome and funny. This just in. Mut jos ne laulaa, että miten ne laulaa tää fuck the system. Put your middle fingers up, take a shot. Mut jotain. Sanoks ne jotain? One eternity later. Pitemmittä puhetta, niin arvioidaan nyt tää torstain Blind Channelin semifinaaliesitys. Semifinaali. Very exciting. Let's go. Put your middle fingers up, take a shot, and we don't stop. Sieltä Stemmaa. Joku kommentoi just äsken yhtä meidän UMK-videoa. Out of the blue. Mitä se kommentoi? Kato, Leo Siikaluoma kommentoi meidän video, missä me reagoidaan Axel Kankaanrannan Hurt. Hänenkin mielestään surullinen musiikki. Kiitos Leo tästä kommentista. Kiitos Leo, olemme samaa mieltä kanssasi. Onko se yleisöä? 3500 tyyppiä. Miten muka? Ne on kaikki koronatestattu. Oo, mä luulen, että siellä ei ollenkaan yleisöä. Oh. Maaliin vai? Tai niin se väriin. Nyt tuolla näkyy noiden bändiläisten kasvot tuolla taustalla. Kato tossa kohtaa. Me heijastetaan tänne. That's cool. Oh my god, näillä on kunnon koreografia. Yep. This is so cool. Mäkin sun. Hänä. Hidas kohta.
Damn, he's fine. Onko niin dramaattisia? Se oli mulla arvikaa, mä oikein sanoa sanaa dramaattinen. Dramaattinen. Dramaattisia. Tuo punainen väri on kyllä siistä. Jep. Nyt tulee joku iso droppi. Join. Join to what? So cool. Tämä on kyllä siisti tai tarinta. That was something. That was something. Haluatko aloittaa? Mä mietin noita asuja. Joo, mitä sä mietit niistä? Miten olisi voinut ehkä olla vähän kekseliämpiä? Tai just tommonen tosi pitkä vaimari. Niin. Why? Niin. Why you do this? Tai jotkut silleen nahkarotsit. Ois ollut vaikka silleen vähän ehkä. Mut siis ihan silleen hyvä. Tai tommonen tosi energinen. Mä oikein tiedä mitä muutakaan tossa niinku showssa voisi sille olla. Mm. Jos siinä olisi jotain tanssijoita tai jotain, niin se olisi ehkä vähän outoa. Varmaan niinku eksilee tai aika niinku ton biisin näköinen. Se mistä ne on siellä screenen siellä taustalla, niin nyt niillä on niinku valkoiset asut niissä. Niistä et sä videoit siellä taustalla. Mut siis mun mielestä niinku tosi hyvä show. Kun mä katsoin tätä semifinaalia, niin siis se oli niin täynnä sellaisia tuon nukuttavia biisejä, että toi oli niinku sellainen niinku, wake up call niinku keskellä sitä kaikkea. Niin mun mielestä toi toimii ihan sika hyvin siinä. Ja mun mielestä toi esitys on niinku, ei siinä ole mitään silleen hyvää. Tossa on tosi hienosti noita kameraa. Ei siinä ole mitään hyvää. Mitä mä sanoin? Ei, anteeksi, ei. Siis siinä on tosi paljon hyvää. Ja siis siinä on ne kamerakulmat on jotenkin tosi fiksusti nyt katsottu. Mm. Siinä on niinku hienosti käytetty niitä. Seuraavana nostetaanko pöydälle se, että miten veikkaat, että Plan Channel pärjää siis Euroviisi-finaalissa? Siis jos te katsotte tämän meidän ensimmäisen videon, missä me arvosteltiin tämä Plan Channel. Sanoit, top 7, eikö sanonkin? Mä sanoin top 7. Joo. Mä oon varmaan sanonut, että mä en kyllä olisi uskonut. Mut nyt mä uskon, koska mä oon huomannut sen suosioon, mikä tuohon on liittynyt. Mut joo. Siis, tiedätkö, juttuhan on tää. Me ollaan siis siellä 16, niin kilpailemassa nyt tässä tän illan finaalissa. Ja siis mä katsoin yhden ihmisen tekemän gradun tästä aiheesta. Siis joku tyyppi on tehnyt gradun siitä, että se on analysoinut, tietsä, niin kun kaikkien niin kun Euroviisujen sen kilpailujärjestyksen ja sen, että miten se korreloi voittajien kanssa. Mut siis turns out, koska Suomi on siellä, me ollaan siis toisen finaalin toisen osion niin kun siinä semi-alkupuolella, siellä 16, niin se on oikeastaan, se alue on ihan sika hyvä voiton kannalta. Mitä myöhempään, sitä parempi, mutta ei loputtomiin. Itse asiassa paras alue olla on tossa niinku 15 ja 23 välillä. Ja me ollaan just siinä niinku smack dab in the middle of the sweet spot. Me ollaan siellä 16. Se order, tai arvotaanko se, valitaanko se vaan silleen? No Euroviisus. Me laitetaan tahalteen silleen ennakkosuosikkeen loppuun, että voi, ihmiset siis jaksaa katsoa. Voi, Euroviisus tehdään silleen, että se arvotaan, että mitkä maat esiintyy finaalin ensimmäisellä ja toisella puoliskolla, okay. Mut sit tuottajat päättää niiden puoliskojen sisällä, että missä järjestyksessä ne maat esiintyy. Okay. Ja siinä katsotaan, niin kun tällainen huhu Euroviisumaailmassa on, että siinä katsotaan, että miten ne biisit on menestynyt semifinaalien äänestyskäyttäytymisen perusteella, mut myös vaikuttaa kaikki lavastus, onko se hidas biisi, onko se niinku, kaikki tällaiset. Okay. Mut siis, niin, Israel voitti sieltä 22. Netta, silloin Diesel Toy. Ukraina voitti sieltä 21. Niin kuin mä sanoin, Tanska voitti sieltä 18. Suomi on niinku sen finaalin toisen osan alkupuoliskolla, joka on tosi hyvä sellainen sweet spot, jos haluaa menestyä. No niin. Joka on tosi hyvä. Plus, meitä ennen on Saksa. Ja mä en halua niinku mitenkään loukata ketään saksalaista. Saksalaisia, jotka katsoo tätä. Koska niitähän on siis varmasti sadoin tuhansin. Mutta Saksan biisi on mun vuoden inhokki. Ja se Saksa on just ennen meitä. Nyt palataan asiaan. Miten veikkaat, että Blind Channel pärjää illan finaalissa? Kyllä varmaan top 10 ainakin. Toivottavasti. Ois siistii. En usko, että voittaa. Enkä top 5 en silleen yllättyis, mut en mä ehkä silti usko. No entä Sioke? Miten sä veikkaat, että sijoittuu? Mä pitäydyn, koska mä oon sokea kanava. A man of my word. Mä edelleenkin pitäydyn siinä, että Blind Channel tulee sijoittumaan sijalle 7. Toi kyllä aika
silleen, sä tyliin sanoit siinä videossa, että vähintään sieltä 7 tai niinku top 7 ennen tätä Eurovision-finaalia, niin silloin sä et tietenkään tiennyt sitä. Niin. Ja tuo on pakko sanoa, että aika kova. Hyvin ennustettu. Muistaaks mä yllätyin siitä? Muistan, ja se tulee olla vielä kovempi, jos ne oikeesti on jossain top siellä 7. Tavallaan muhan pitäisi toivoa mun uskottavuuden kannalta, että ne olisi nimenomaan siellä 7. Mutta mä toki toivon, että ne voittaa. Ja he Eurovision tulisi. Mut kuinka paljon sä uskot, että ne voittais? Mä en usko, että ne voittaa. Tai toisaalta, nyt kun me ollaan ton niinku hirviö Saksan jälkeen, niin voihan olla, että ihmiset on silleen... Niin, että ihmiset niinku ensinnäkin vaipuu johonkin koomaan tosta Saksan niinku aivan järkyttävästä esityksestä. Niin ehkä sitten Blind Channel herättää Euroopan tällaisesta niinku, kollektiivisesta ällötyksestä. Jos sanoit, että ne tuottajat valitsee niinku sen jälkimmäisen puoliskon esiintyjät ja niiden järjestyksen, niin ihan varmasti ne on tahalteen laittanut noin peräkkäin. Jep. Ja kaksi tollanen I don't feel so. Ja sit, koska se kontrastihan on ihan loistava. Join the dark side. Jep. Ja musta tuntuu, että ihan kuka tahansa katsoo ton Saksan, niin haluu varmasti niinku sen jälkeen ryhtyä saatanan palvojaksi. Vähintään. Mut toi on ei. Me tiedetään, onko se saatanan palvoja, kun ne ei ole kertonut meille. Jep. Sorry. Kuka sä veikkaat, että voittaa? Mä siis, mun lemppari tässä kisassa on tällä hetkellä niinku suomalaiseksi Portugali, niin mä toivoisin, että se. Mutta mä en tiedä. Niin, mä en osaa sanoa, että kuka voisi. Tänä vuonna on niinku niin paljon sellaisia, että ei ole sellaista selkeät suosikkia. Että mä en tiedä. Ei voi sanoa. Okei, kiitos. Kohta alkaa jo finaali. Toivottavasti saitte tästä jotain irti. Ja kattokaa lähetys illalla ja kannustetaan Blind Channel voittoon. Ja sit me vietetäänkin ensi vuonna Euroviisua täällä Helsingissä. Vähän niin kuin silloin tehtiin. Silloin back in the day. Back in the day. Alright. Muistakaa katsoa finaali. Moi moi! Moi moi!